Tervetuloa Lehdistötilaisuuteen. Päivävalmentaja Tantti Pönnönen ja Ari-Pekka Pajuluoma sekä lehdistö myös. Viides puoliväliä ottelu on juuri päättynyt. Ja Jukurit vei sen numeroin 4-2. Tasoittain samalla myös koko sarjaa hieman, tai kaventain 3-2. Kerropa ajatus. No joo, kyllä tämä on taas ihan elossa ja uuden luontainen tämä tapahtuma. Tyytyväinen tuo meidän joukkueen ilmeiseen, tuo pelaajan ilmeiseen siihen sitoutumiseen ja itsensä likoon laittamiseen, mikä heillä tänään oli. Ja taas olivat laittaneet itsensä hyvin valmiiksi. Ja toinen maali, iso maali meille tänään, se muutti tuon pelin luonteen. Päästiin pelin sisään ja mun mielestä tuo viimeinen 20 oli meiltä hyvää jääkiekkoa ja saatiin siihen kaksi hyvää maalia. Ja vähän ehkä auttoiko tuohimaan muutamassa, mutta saatiin kuitenkin mun mielestä ansaitusti sitten voitto. Ei muuta, kiitos. Ari-Pekka Pajuluoma. No joo, ei oltu siinä ilmeessä, mitä voittaminen vaatii. Ja mun mielestä jäi semmoinen valiokuva meidän joukkueesta tänään, että mä oon sanonut alusta asti, että keskinkertaisuudella ei näissä karkiloissa juhlita, ja se oli just sitä. Toisen erän pieni momentumi meillä ja ei tehdä kolmatta maalia, niin mutta matka jatkuu ja varmasti ollaan parempia Mikkelissä ja totta kai vastustaja pelasi hyvän kolmannen erän, ettei päästy kyllä maalipaikoille, oliko ehkä väsykin, mutta joka tapauksessa niin paljon maku, vähän jäi niin kuin latinkin niin kuin jossain suhteessa piippuun, että ei saatu kyllä suurin osa jätkistä sitä irti, mikä kapasiteetti on. Ja siinä on tulos silloin. Mitäs meidän lehdistä kysytkö lisää kysymyksiä, tai täsmentäviä kysymyksiä? Ari-Pekka, voisi tuossa olla semmoinen, että oli vähän liian hyvä olo otteluun lähdettäessä. No, totta kai vaikea mennä yksittäisen pelaajan päähän, mutta kyllä sitä on painotettu, että sarja on pahasti kesken ja ei varmaan kellään paha olo ollut, mutta oliko sitten, en mä usko, kyllä jostain muusta syystä, niin ei saatu parasta irti sitä, mitä voittaminen vaatii.